Mun nimi on Linkisti Jani ja pelinumero on 87, jos vaan pelipata mahtuu. No minä tulen Siilijärveltä alun perin ja nykyään asun Riistaväellä. Ja kuka minä olen? Tuo on hirveän vaikea kysymys, jos ei nimeä voi tähän sanoa. No minä olen Osumalla myyntipäällikkönä nykyään töissä ja teen siellä aika paljon kaikkea mahdollista henkilössä alan hommia. Etin työntekijöitä ja etin yrityksiä, minne työntekijöitä voisi töistää. Ja sitten välillä haastelen kanssa työhakijoita ja aika lailla mitään kaikkea muuta siihen ympärille voi kuulua. No oikeastaan siinä menee tosi paljon, jos en ole treenaamassa, niin työssä menee tosi paljon aikaa. Sitten on vaimo ja 3 koiraa siellä sitten kanssa. Minun mielestä olen pelannut 11 tai 12 vuotta nyt. Tai 11 tai 12 kautta. Nyt en kyllä muista, olisiko mulla ekaa kausi ollut 2011 ehkä. Muistaakseni. No minä vaihdan pelipaikkaa nyt, että mä pelaan Tyrendia ja eikö se blokkaaminen varmaan siinä olla apuna siinä hyökkäyksellinen kanssa siinä kaverina siinä blokkaamissa. Sen varmaan se ykkönen ja varmaan pelaan aika monta pelipaikkaa ensi kautta. Että vähän tämmöinen uusi aloitus uralle, että pystyy vielä olemaan mukana. Nyt, että vähän kokeilee jotain uutta. Se puolustuskelinen pelaaminen ei ehkä enää tuntunut semmoista, niin kuin, ei oikein antanut semmoista niin kuin motivaatiota enää. Halusin vähän jotain uutta. Halusin olla vielä mukana pelaamassa, niin kokeillaan hyökkäyksen puolesta, että miltä se tuntuu siellä pelata. Rutiineja. No ei mulla siis sinänsä tykkää kuunnella musiikkia ja ne on aika rauhallista. Mä en itse ole semmoinen kaveri, mikä niin kuin pumppaa hirveästi semmoista niin kuin johtuu. Että minua ei tarvitse niin kuin motivoida sinne kentälle. Jollakin tietyllä tavalla, että mulla toki semmoinen niin kuin on niin pitkään pelannut erilaisia urheilulajeja, 28 vuotta kun mä oon pelannut erilaisia lajeja, niin ei semmoista niin kuin tiettyä rutiineja, ei ole onko sitä ikinä ollut eikä, mutta musiikkia tykkään kuunnella. Totta kai pelin jälkeen tykkään sitten mennä lähteä vähän pelikartin kanssa juhlimaan jokin, että se on semmoinen kiva juttu, että jos taakse tai voittaa tai hävitään, niin kyllä sinä aina syy keksii, että voitte sitten kaudetten kanssa sitten vähän tuulettumaan. Parasta mun lajissa, no varmaan tämä niin kuin koko yhteisö. Tämä on mitenkä, että mä oon kasvanut. Kumminkin jos miettii sitä, niin kuin aloitin pelit niin kakkosdivarista ja oli aika pieni organisaatio. Ja nyt, missä me nyt ollaan, niin koko organisaatio on kyllä tosi hieno. Ja ei tässä niin kuin näin pitkään jaksaisi olla, ei ole tosi hyviä ihmisiä niin kuin ympärillä. Ehkä ne ihmiset ja kaikki tämä, mitä tänne on saatu aikaiseksi, niin se. No, totta kai se on Kuopiosta ja se on minun kasvattajaseura ja rakastan erittäin paljon tätä seuraa. Että, eli voisi kyllä kuvitella, tällä hetkellä pelaavani missä muualla. Että yhden kauan pelasin toisessa joukkuessa ja se oli semmoinen kiva kokeilu, mutta kyllä se koti on aina täällä ja sitten edes on se koti. Että. No yleensä meillä treenataan niin 3 kertaa viikkoa yleensä nämä lajitreenit ja sitten mä tykkään pelata myöskin padelia tossa. Mä käyn sitä yleensä kerran tai kaksi pelaamassa viikossa ja sitten salilla käy yleensä. Sali on sillä tavalla, on pikkusen vähentänyt sitä, että yleensä mä sellainen kerran viikkoon käynyt vaan nyt salilla. Että enemmän mä oon yrittänyt tätä liikkuvuutta saada nyt niin paremmaksi, on se padelia on hyvä semmoinen tasapaino tuohon lajitreeniin, niin se on kiva olla käydä pelaamassa kanssa kaveritten kanssa. Tuo jääkiekko on käynyt vähän pelaamassa kanssa ja tällä tavalla, että kyllä se on niin kuin varsinkin jaloissa huomaa, että kun pelaa paljon erilaisia lajeja, niin tuntuu, että niin pystyy liikkumaan paljon paremmin sitä kentän. Enemmän pelaa, niitä on kyllä monta, mutta totta kai niin kuin näitä puolustuksen linjan pelaajia, J.J. Wattia ja Aaron Donaldia ja Joe Bosaat ja kaikki nämä Nick Bosa ja kaikki tämmöiset niin kuin puolustuslinjat, mutta totta kai nyt on ruvennut totta kai seuraamaan näitä Tyrendejä sitten kanssa, että Rob Gronkowskia ja Kelsiä ja näitä sitten. Ei semmoista niin kuin tiettyä yhtä pelaajaa ei kyllä oikein ollut. Kauden odotukset, no eihän siinä olekin muuta kuin mestaruus, että se on hieno voittaa, nyt kun Kuopioon tuli malja, niin voittaa Kuopiossa mestaruus. Mulla on kyllä ihan laista laittaa on minun musiikkimaku, että mä tykkään ihan suomirapista, mä tykkään ihan ysäri diskosta ja tykkää sitten ihan raskaavastakin musiikista, että
sehän onko tämä ihan tilanteessa riippuu, että mitä yleensä autossa kuuntelen tota, tosi paljon esimerkiksi suomiräppiä ihan tota, niin kuin raskaampaakin, mutta lempiruoka. No varmaan spagettia ihan lekaastikin. Ei ole, kyllä on tosi paljon hyviä ruokia, mutta ehkä jos joku pitäisi sanoa, niin tota, spagettia ihan lekaastikin. en minä olekin sillä tavalla ruokaa niin kuin miettinyt, mitä mä oon syönyt. Että kyllä mä nautin ruoasta ja minä syön, mitä minä haluan. Olen totta kai joutunut luopumaan, että onhan niin kuin, totta kai, jos miettii, että jos viikossa on 7 päivää, niin siinä menee pelkästään 3 iltaa menee treeneihin ja sitten salit ja kaikki, niin kyllähän sitä niin kuin perhe-elämästä joutuu aika paljon niin kuin siinä niin kuin uhraamaan sitä aikaa ja kaikki nämä niin kuin kesät menee niin kuin kentällä. Että totta kai se antaa tosi paljon tuo laji, mutta kyllä sinänsä niin kuin ottaakin sinne sitä, että ei kesällä hirveästi pysty kyllä niin kuin muuta suunnitelmia sitten niin kuin pidemmäksi aikaa niin kuin suunnittelemaan kuin nuo pelit. Että tota, niin. Kyllähän se totta kai se niin kuin joutuu paljon uhraksi sinne että tekemättä, mutta on se niin kuin se on aina niin kuin kauan jälkeen pitää myös sitä niin kuin miettiä, että antaako se vielä enemmän kuin se ottaa se laji, että jos se antaa enemmän, niin sitä että silloin pitää sitä harrastaa. Minä olin Venom ehdottomasti, koska se on minun yksi lapsuuden suosikkihahmoista.